Tervehdys, mun nimi on Jarkko Taivasmaa ja en tiedä, oletko sä ehkä tämän kanavan subscribaaja tai ehkä sä oot vaan käymässä täällä. Se mitä mä nyt ehdotan on se, että liityt uudelle kanavalle, niin subscribeat uudelle kanavalle nimeltä Awakenings and Explorations. Et jos sä tälle kanavalle tuut, sä huomaat, että täällä ei viime aikoina kovin paljon tapahtunut. Toki täällä on ne tietyt qigong ja meditaatio ja muut tietoisuusvideot, mutta ei tapahtunut mitään kovin paljon, niin mä ehdotan, että sä tuut tälle uudelle kanavalle. Siellä tulee 4 kertaa viikossa videoita ja aiheena on näitä samoja, tietoisuus, läsnäolo, myös qigongin kiinalaisen voimistelun harjoituksia ja muuta sellaista, mikä saa sut niin kuin laajentumaan ja löytämään elämään sellaista niin kuin tutkimusmatkailijan, seikkailijan asennetta, eli todella niin kuin pääset niin kuin tekemään omaa eksploraatiota, omaa tutkimusta elämän suhteen, koska loppupeleissä kukaan ei tiedä, mistä tässä elämässä on kyse. Ei oikeasti tiedä kukaan, me vaan ollaan yhtäkkiä täällä ja tämä elämä on, niin kuin voisi sanoa, että tämä on iso, suuri mysteeri. Niin ajatuksena se, että kuinka sinä ja minä ja kaikki me ollaan samassa veneessä ihmettelemässä ja tutkimassa tätä elämän mysteeriä ja tämä on se, mihin tämä kanava tulee keskittymään ja siellä tulee erilaisia harjoituksia, erilaisia oivalluksia, erilaisia tutkimuksia ja menetelmiä, mutta kuitenkin, että jokainen meistä on samassa paikassa, kukaan ei oikeasti tiedä, mistä on kyse. Onko tämä ehkä simulaatio, onko tämä, kuten itämaiset kulttuureissa kutsutaan, maya, illuusio vai mistä on kyse. Ja jokainen meistä on tavallaan samalla tasolla evoluution tai elämän tällainen niin kuin pieni tutkimusmatkailija tai elämän tutkimusta. Tästä mysteeristä. Ja näitä aiheita tullaan käsittelemään tällä uudella kanavalla ja mä niin kuin lämpimästi kutsun sut sinne, tervetuloa, eli Awakenings and Explorations, join the expedition, eli subscribea ja nähdään siellä. Tää alkaa siis tammikuun puolella, eli siihen saakka ei vielä tule videoita, mutta sit lähtee 4 kertaa viikossa. Tervetuloa lämpimästi, moi moi!